Siivikon sisu tässä, terve. Valametissa ilmeni tässä joku aika takaperin semmonen pieni, mutta ehkä vähän kiusallisen oloinen probleemi. Alkuun se ilmeni sillä tavalla, että kun hydrauliöljyt lämpeni, niin siinä vaiheessa rupesi sitten tulemaan tuo juttu niin kuin esille, mutta myöhemmässä vaiheessa se on ruvennut sitten oikuttelemaan ihan koko aikaisesti. Eli ohjaus takkua. Vähän sillä tavalla niin kuin renkaiden kääntymisen esteenä olisi jotakin. No, kyselin sitä sitten Ylikosken Tuomolta, Koskitraktorilta, että mitä mieltä hän olisi tämmöisestä, että mikä siinä voisi olla. Ja hänen mukaan siinä ei hirmuisen paljon ole vaihtoehtoja, että yksi semmoinen todennäköisin syy olisi tuo prioriteettiventtiili, että se siellä jumittaisi. Ja otettiin se sitten kaverin kanssa auki ja katsottiin, että oliko siellä mitään semmoista niin kuin ylimääräisen olosta likaa tai muuta vastaavaa, ja ei siinä sen kummempaa sitten kyllä nähty eikä huomattu eikä tojettu. Ja sen aukioton jälkeen se pelasi hetken aikaa tuo ohjaus ihan niin kuin pitääkin, mutta rupesi sitten taas oikuttelemaan ihan sillain niin kuin se on tässä ruukannut tehdä. No, yhtenä vaihtoehtona tuli sitten esille, että voisiko siinä olla sitten tuossa ohjauspyörän ristikkonivelessä sitten joku semmoinen mekaaninen vika, joka sitten aiheuttaisi semmoisen jumittamistilanteen. Että se olisi jollakin lailla tietyssä asennossa työnnätyksessä se ohjausakseli, ja eikä sitten pyörisi ihan vapaasti. No, sitäkin on kateltu pariin otteeseen ja rasvattu ja puisteltu sieltä ruostetta ja muuta vastaavaa. Ja ei se nyt ainakaan toistaiseksi ole sitten auttanut, ja palattiin edelleen sitten takaisin tuohon prioriteettiventtiiliin. Että jos sille tekisi oikein tuommoisen perustavaa laatua olevan puhdistuksen ja huollon. Otin tuon prioriteettiventtiili vielä kertaalleen sitten auki ja sieltä sen karan irti ja vein Tuomolle kateltavaksi. Ja hänen tarkastelussaan siitä sitten löytyi jotakin jälkiä. Ja tein tuolle venttiilille sitten ihan Tuomon ohjeiden mukaisen perusteellisen huollon. Niin katsotaanpa nyt sitten kaikki ne toimenpiteet, mitä tähän saakka on tehty tuon prioriteettiventtiilin kanssa. Kyllä. Mm-hmm. Eli siinä on se minun Valametin 865 priorisointiventtiilin karaaja. Minä olen käyttänyt se muutaman kertaa irti ja en ole siitä oikein löytänyt mitään. Se on ollut nyt täällä sitten Tuomo Ylikoskella kateltavana täällä Koskitraktorilla, ja Tuomo voisi vähän sitten valaista tätä priorisointiventtiilin toimintaa ja sitten, että mitä tässä nyt näyttäisi niin tapahtunut. No niin, eli prioriteettiventtiili hoitaa öljyn virtausta ensisijaisesti ohjaukselle, koska siinä on vain yksi pumppu, joka tuottaa öljyn virtauksen, tai joissain malleissa jopa tandempumppu, mutta ne hoidetaan yhteen paineputkeen, joka tulee ensiksi prioriteettiventtiilille. Ja prioriteettiventtiili priorisoi sillä tavalla, että ohjauslaitteet saa aina ensisijaisesti öljyn, ja se, mitä ohjauslaitteista ei käytä, niin hoidetaan sitten takaa hydrauliikalle ja nostolaitteen käyttöön. Ja tämä jousi on, tämä kara on jousi kuormitteinen, eli se jousi painaa sitä tiettyyn asentoon, ja sitten öljyn paineella sitä siirrellään siihen asentoon, että se tekee. Eli se pitää aika jouhevasti liikkua siellä, että se toimii. Periaatteessa jos sen pystyisi sen sylinterin kääntämään, niin sen pitäisi ihan omalla painollaan sieltä valua ulos.
Ja niin, jos sitä pitää vähäkään painaa tai puskia, niin on helposti merkki siitä, että se tarttuu kiinni. No joko tuota voi sitten tulkita siinä pois ottaessa, että jos se ei sieltä ihan silleen niin keveästi lähe, että sitä joutuu vaikkapa vähän nykäisemään tai vetämään, niin silloin siinä on joku. Kyllä, kyllä. Se, joku se ylimääräinen juttu siinä venttiilissä. Se on näin, se on näin. Se pitäisi olla tosi kevyesti, ihan painamalla tikulla. Siitä huolimatta, vaikka se on noin niin tuommoinen näyttäisi niin moniulokkeiselta, että siinä on noita uria. Ja... Joo, siitä huolimatta onhan se sajasosa millin tai jopa tuhannesosa millin tarkkoilla koneistettu tarkasti oikeanlaiseksi. Ja, nyt sitten, kun tämä kara, jos rupeaa tarttumaan kiinni, niin helposti tulee se ongelma, että ohjaus tekkii. Se ohjaus ei saa öljyä silloin, kun kuski haluaa, niin se ratissa takeltamista ja tökkimistä. Ja kaikkia siltä väliltä. Voi olla, että se ei ohjaa takaa riittävästi tai se ei ohjaukselle riittävästi tai mitä tahansa. Riippuu siitä, mihin asentoon se tarttuu. Kyllä. Ja riippuu sitten, näkyykö nyt videolla, mutta tässä kun tarkasti katsoo, niin varsinkin tässä leviämmässä päässä on tämmöistä valua vasten, kun oikein tarkasti katsoo, niin ensinnäkin kiertosuuntaan tämmöistä värimuutosta ja sitten kun katsoo valuavasti, niin myös näin pitkittäin. Ja kun se kara tekee pitkittäin sitä liikettä, niin sehän kertoo helposti siitä, että jos siellä on ollut epäpuhtautta, taikka sitten iän myötä, jos materiaalin käyttäytyminen muuttuu lämpölaajenemisesta tapahtuvaa tarttumista ja kaikkia siltä väliltä, niin se kertoo tämä kiiltävään pintaan tuleva tämmöinen pitkittäinen juomu siitä, että se on tarttunut. Eli voiko tuo sitten niin kuin lämmön vaikutuksesta vähän vääntyä, että olisiko siinä semmoista mahdollisuutta? No semmoinen on tullut vuosien mittaan käsitys, että jotakin siinä rauhassa tapahtuu, kun se siellä tuhansia kertoja lämpenee ja kylmenee, että joskus se karaa sitten voi, vaikka jossakin mettä kuolemaimessakin, sehän voi tarttua ihan jummin asti, vaikka missään ei näe mitään. Eli siinä voi olla periaatteessa silloin vaikka niin kuin raaka-aineesta, materiaalistakin jo kysymys, että mistä se on saanut alkusoja. Kyllä, kyllä. Semmoinen ymmärrys on tullut. Ja sitten tietenkin käsityksiä ja ajatusmalleja on monia, mutta yksi toimintamalli tässä on sitten ennen kuin lähdetään laittamaan osia uusia, niin ihan tämmöisellä niin hienolla vesihiomapaperilla, kun on tarjolla tämä 2 tonnia tässä tapauksessa, niin itse olen monesti tehnyt, että panne ehkä vähän kostuketta väliin ja sitten puristaa ja ruvia tekemään pyörittävää liikettä. Ja mieluusti vähän veen kaasia ja katsoa välillä, että sitten kun ne tavallaan ne värierot alkaa siitä tasoittumaan, niin kuin tuossa en tehnyt montakaan kertaa, niin siinä jo tietystä paikasta lähtee. Oikeastaan nyt erottuu melkein paremmin tuokin pitkittäisranto. Niin. Niin tällä lailla kun sitä hiuskelee ja toiset on tehnyt sitä, että laittaa sitten vaikka akkupurakoneeseen palasen paperia ja rautatikkuun kiinni. Joo. Sitten että käytännössä kaikki maa ja taivaan väliltä on sallittua, jos sen saa kotikonsteen pelaamaan ennen kuin sitä tarvii uutta venttiä. Eli tässähän nyt itsellä hämääs justiin se, että se on noin pienistä asioista sitten kiinni, että sitähän oletti, että sieltä varmaan jotakin hiekajyviä vähintäänkin tipahtelee ja siellä on kunnon rantoja, mutta se on sitten noin. Kyllä. Noin vähästä kiinni, että rupeaa takkuamaan. En nyt keksinyt mitään neronleimausta siihen hommaan, että miten tätä voisi koneellisesti pyörittää tätä karraa tässä hiomapaperilla, tai olisiko jotakin muuta semmoista, että se tämä karan kiinnittäminen sitten johonkin, niin siinähän helposti tulevan lisää jälkiä, niin ehkä se on parasta tehdä tälle ihan käsityönä ja pyöräytin sen tuommoisen tolleron, hiomapaperitolleron. Ja kostukkeeksi ihan vaan sylykäsin, että siitä muodostuu semmoinen hyvin kosteuden pitävä tahna sitten syleen kanssa tästä hiomisesta. Se on monessa muussakin hommassa, hiomahommassa kaikista paras. Tälleen minä olen tätä pyöritellyt sitten koko matkalta. Hyvin tuommoinen moniulokkeisen näköinen ja hienomekaanisen oloinen
laite on tämä prioriteettiventtiilin kara. Tuosta karan läpi menee sitten ihan tuommoinen neulan pistämän kokoinen reikä. Karan päässä on vielä tuommoinen kuusiokolo ruuvi tai hylsä tai mikä tuo nyt lienekään jengoilla. Kokeilin tuota aukasta, mutta kun ei se ihan helpolla tuntunut lähtevän auki, niin annoin se sitten olla. Tämä on ontto tämä kara. Tuossa näkyy, siinä on joku reikä menee tuonne sisuksiin. Toki pitäisi varmaan yrittää tuo sisus sitten huljutella puhtaaksi. Uusi prioriteettiventtiilikin on saatavissa, mutta se on siinä 500 € tienoilla. Pelkästään tätä karraa ei ole saatavissa, että siinä venttiilissä on sitten yhdistettynä tuo kara ja se karan pesää sillä tavalla, että se on sitten toimiva paketti, että ei tule eri osien kesken sitten toiminnassa ristiriitaa. Tässä on se venttiilihinta on siinä 500 tietämissä kuitenkin, niin tuota, kyllä tätä nyt kannattaa ainakin kokeilla sitten tätä kotikonstein puhistelemista ja hiontaa, että auttaako se. Käydään tämän karan uratkin vielä tällä lailla läpi, jos sattuisi, että olisi joku karkia jyväinen tarttunut vaikka tänne urraan ja se siellä sitten haittaisi. Tämmöiset plus 2,5 vahvuudella olevat tiimarit, niin nämä on ihan pätevät tässä hommassa. Kyllähän tuo nyt näyttäisi, että ainakin kirkastunut on tuolla vesihiomapaperilla hioassa tämä karaja. Ei tuossa enää ainakaan minun silmään näy mitään semmosia väriepämääräisyyksiä. Mulla on tässä nyt jotakin liuotin ainetta. Ihan tarkalleen ottaen en tiedä, että mitä lienee, mutta mä nyt huljuttelen tätä oikein huolellisesti tässä puhtaassa puistetussa astiassa. Sen jälkeen sitten tietenkin kuivattelen sen tai annan kuivaa sen ihan perusteellisesti, että ei jää mitään ylimääräisiä aineita sitten tuonne öljyn kiertoon. Ja tehdään samanlainen käsittely näille parille muullekin osalle, mitä purin siitä venttiilistä, että sai tuon karan esille. Laitetaan vielä ihan kevyesti paineilmaa tuonne sisään, niin kun näkyy vähän pölähtelee, niin jospa sieltä sitten pölähtäisi kaikki ylimääräinen irtoaines pois. Pannaanpa tuosta tuo reikä nyt. Tuosta se näkyy tuo. No niin, siinä on tuo prioriteettiventtiilin karan pesä ja siellä näkyisi olevan samanlailla tuommoinen aika moniulokkeinen tuo pesä. Että. Niin. Tuossa oli Tuomon kanssa puhetta, että tuon voisi huuhdella tuolla jarru cleanerillä, että se on semmoinen aine, joka ei ole niin kauhean ranttu. Ranttu juttu, vaikka sekoittuu täällä vähän öljyn kesken. Eli katsotaan, miten tämä nyt onnistuu sillä lailla, että tulisi kovin paljon. No niin, sieltä rupesi öljyä valumaan ja cleaneria valumaan. Ota
laitan vähän kauemmaksi sitä kameraa, että sitten roiskuu kohta siihen. Sitä tulee enää pelkkää kirkasta nestettä. No joo, ei enempää. Tämä rupeaa kohta menee päähän tämä suun. Siinä olisi melkein semmonen homma, että mä en taida tuohon, että nämä paineilmaa puhaltuu. Puhaltaisiko sen verran, että siitä lähtisi sitten ne ylimääräiset cleanerit pois. Napsautatko kumpuran päälle? Saatko napsautettua? Katsotaanpa miten se sinne menee. Tuossa vähän pyöritellään mennessä. No. Se nyt aika helpon tuntoisesti ainakin menee sinne ja liikkuu tuossa. Mutta se pitäisi olla sillä paikallaan. Ja tietysti kuuma ensin paikalleen pyöritellä jo. Näin. No niin. Nyt kai se pitäisi olla. Kaikin puolin. Vähän sottasa homma. Kun tuosta pahimolta ei ihan vallu. Eli kun tuosta yrität pitää. Oli satuttaminen tuo liitos kohilleen, mutta sattuhan se siihen lopultakin. Näyttäisi nyt vähän sille, että tuo prioriteettiventtiilin huolto auttoi vain niin kuin osittain. Ohjaus toimii ihan takeltelematta silloin, kun tuo ohjauspyörä on täällä taka-asennossa, eli vaaka-asennossa. Ja kun se on tässä asennossa, niin silloin ilmenee tuota takeltelua. Se nyt kyllä ennen huoltoa takelsi ihan sama, missä asennossa se oli tämä pyörä, ohjauspyörä. Mutta kyllä näyttäisi toisaalta, että tuo venttiili toimii sillä tavalla ihan niin kuin pitääkin, että kun pistää nostolaitteet nousee päälle niin kuin nostoasentoon ja samalla pyörittelee ohjauspyörää, niin se kyllä tuntuisi reagoivan se venttiili ihan hyvinkin herkästi. Prioriteettiventtiilin tarina päättyy nyt tältä erää tähän. Palataan sitten aiheeseen, jos jotakin uutta ilmenee. Tää nyt ruvetaan vaihteeksi puhastelemaan tuon vannesahan kanssa.